jotain se siellä mummissa tuli huonoja lappuja ja muuta. Lisää tietoa tästä lauantaina 2. lokakuuta järjestetystä Rock Poker -turnauksesta Mekka Radio -nettisivuille. Siellä on kuva voittajista. Thank you.
jotain, mitä pystynyt pitämään, niin tämä herrasmies on kuitenkin pitänyt lupauksensa ja lähettänyt tämän eteenpäin. Siitä kun minä vuosi sitten lupasin itsinä sille, joka ensimmäisenä tietää,